Huomenta, lapsukaiset. Huomenta, äiti. Minne me tänään mennään? Haluaisitteko mennä tänään vaikka uimaan? Tänne hotelliin ja sitten vaikka tuonne huvipuistoon, mikä on täällä hotellin takana. Jee! Koska me äiti lähdetään? Mennään vaikka nyt ensin uimaan ja sitten mennään sinne huvipuistoon. Jee, minä olin enkaa. Ei sillä ole väliä kukaan enkaa. Katso, tässä on vesiputaus, tällainen pieni. Aprikoosi ja salmiakki, älkää kauhean kauan olko, että kerkeämme olemaan kauemman aikaa huvipuistossa. Kyllä, äiti. Tästä saat. En oikein viihdy täällä vedessä, koska olemme kissoja, mutta on tässä ihan mukavaa olla tässä kahluvaltaassa. Niin, mennään jo nytten, äiti. Siis, et sinä ole minun äiti, mutta aprikoosin äiti. Hyvä on. Seuratkaa minua. Vau, onpa täällä hienoa. Niin. No, minne te ajatte mennä? Ai minne? No laitteeseen tietysti. Miten niin laitteisiin? Ei me haluta laitteisiin. Mitä? Mitä muka sitten? Me halutaan tähän kiikkulautaan. Tässä on niin kivaa. Mitä? Oletteko te muka mieluummin siinä kiikkulaudassa kuin täällä huvipuistossa? Mutta teillähän on rannekkeetkin. Niin, mä oltaisin haluta mieluummin ainakin muualle. Ai, leikkipuistoon vai? Joo, siellä olisi ollut enemmän näitä kiikkulautoja. Voi harmi. Nytpä tulimme tännekin ihan turhaan. Olisimme voineet mennä mieluummin leikkipuistoon. Miksei me menty leikkipuistoon? Koska te halusitte tulla tänne huvipuistoon. Niin, koska täällä on kiikkulauta. Äiti, olisiko sinun ollut ihan pakko tulla tänne mukaan minun ja Vadelman kanssa? Tietenkin. Minä nyt teidän kanssa tulisin huvipuistoon. Mutta me olisimme halunneet olla kahdestaan. Niin. No mutta minun kanssa on hauskempaa. Ei ainakaan tunnu yksinäiseltä. Ai, yksinäiseltä. Tämähän on kauhea määrä väkeä. Tai ainakin aika paljon. No, en minä sitä tarkoita. Teidän seuraksi vain. Ai. Oho, minne se Kiki jo kerkesi katoamaan? Äiti, olen täällä vuoristoradassa. Oi! Turha reissu taas jälleen. Äiti, me haluaisimme kyllä tuohon siis ei vuoristorataan, vaan tuohon maailmanpyörään. Se on niin upea. No mutta menkää nyt ihmeessä, jos te haluatte mennä siihen. Saammeko me mennä? Tietty, teillähän on rannekkeet. Jee! Mennään sinne maailmanpyörään heti. Voi. Odottakaa. Päivää, näyttäkää rannekkeet. Saatte mennä. Jännittää. Kivaa. Tämä on merirosvolaiva. Vai onko tämä merirosvolaiva? Oho, ei olekaan. Se on viikinkilaiva. Hupsis.
No niin, oletteko valmiit? Ja ollaan. Ollaan. Hyvä. Minne te nytten menette? Mennään vuoristorataan. Se näyttää hurjalta. Mutta ei se niin kauhean paha ole. Minä haluan siihen. Hyvä on, mennään vain. Selvä, minä odottelen tässä. Yeah. Voiko tässä käydä jotain? Ei siinä voi käydä mitään. Hyvä sitten. Se lähti jo. Pelottaa. Niin minäkin jännittää. Ei siinä käynyt mitään. Ei niin. Haluan tänne vielä uudestaankin. Pitäisi lähteä jo hotelliin. Nyt jo, mutta ei me haluta. Ei niin. Pakko on niin myöhä. Mutta ostin teille tällaiset nallet. Tämä on sinulle aprikoosi ja tämä on sinulle salmiakki. Jee!